Ruoho on vihreämpää siellä, missä on kastelukone. Me olemme vähän vihreitä, emme kuitenkaan kateudesta vihreitä, eikä sillä tavalla vihreitä, mutta ehkä vähän vihreitä tekemään tällaista YouTube-ohjelmaa. Hän on Arto Koskelo, mä olen Jussi Heikelä ja tervetuloa tähän vihreään paratiisimme tänään. Saatetaan olla vähän merisairaita, vaikka mm. varsinaisesti aallokko ei meitä keikutakaan. Kystä kyllä, meillä on teille tänään tarjolla – yhteiskunnallisten aiheiden talonpoikainen pitopöytä. Puhutaan muun mm. muassa tasavallan presidentti Alex Stubin poikkeuksellisen menestyksekkäästä Kiinan valtiovierailusta ja uudesta freesistä miljonääriverosta, jota ehdotetaan ihmisille, jotka eivät edes ole miljonäärejä. Mitä Sipilä ja Soini tähän sanois? Ne sanois, että siitä. Öö, hyvä saattoväki. Mä en ole muuten nähnyt tätä. Olemme tota, tällä eilisellä teemujaksolla niin kovaa puhetta selänteeltä. Tämä oli lööppikamaa <tos> eilen. <tos> Me ollaan melkein lööpissä itse, jos saa huomauttaa, niin täällä pienimmällä fontilla – Täällä Teemun jykevän leuan alla mainitaan podcast, kaksoispiste, Siinä ei varsinaisesti mainita ohjelman nimeä, mutta siis no, Teemun puheet ylittyvät kyllä uutiskynnyksen ja hyvä niin. Joo, siitä tuli itse asiassa aika, aika paljon palautetta ja tuntuu, että sohastiin jotenkin pohjaa myös niin, että sellaiset monnit, jotka normaalisti loistavat poissaolollaan, äityivät niin ikään keskustelemaan esimerkiksi vaikka WhatsApp-viestein. Tuota, aiko hankkia pistoolin, kertoi. <laughs> kertoi tota. Tulee vähän sellaisa. Tulee vähän erikoiset vibat otsikosta nyt kuitenkin. Tota, mediahan ei tykkää, jos joku sörkkii kevyt järjestelmän pyhiä prinsiippejä, kuten Tammi, Tamminen saattaa sanoa, kuten järjettömän tuskallista verotusta. Ja musta tuntuu, että Teemu ja Sirpa on nyt vähän saaneet osakseen tätä jo ennen tätä viimeisintä nostoa mediaan. Nimittäin jo viikko sitten, reilu viikko sitten, Iltalehti otsikoi tällaisella tavalla, Teemu Selänne muuttui täysin yllättäen. Se ei ole hyvä asia. <coughs> Miten hän on muuttunut? Mun <laughs> mielestä, siis hän ei sanonut mitään hirveän radikaalia. Me tehtiin muuten itse asiassa, nyt kun otetaan tämä puheeksi, me tehtiin oikeastaan kaksi jaksoa Teemu kanssa. Täytyy sanoa, että mun mielestä se toka jakso on jos mahdollista kovempi kuin se eka, eli se kannattaa kyllä katsoa. Joo, se on se Podimo-jakso. Ja, ja tota, mun mielestä hän ei niin kuin sinänsä, tämä on ehkä tätä perusklassista juttua, että puhumalla vaan – Ää, tällaisia itsestäänselviä asioita tai sellaisia asioita, niiden mi lausuminen aiemmin oli ihan niin kuin normaali toimenpide. Puhumalla totta <lipäätä> niin, no, valloille <lipäätä> ja <lipäätä> sitä kyllä näissä tuota, suurissa medioissa sitä yhteiskunnallista valtaa on. Mä luulen, että hän on muuttunut sillä tavalla niin hitaasti hänen niin tämmöinen kiinnostuspolitiikkaan, niin on niin, tapahtunut sillä tavalla pikkuhiljaa, mutta tässä otsikossa luvataan kyllä jotain ihan muuta. Siis Teemu Selänne muuttui täysin yllättäen ja vielä kerrotaan meille lukuohjeeksi hienovaraisesti, se ei ole hyvä asia. <laughs> hyvä, hyvä kuulla, että tiedät jo etukäteen, mikä on standardoitu mielipide. Monokulttuuri FM nostaa Ai jälleen päätänsä. Siis on rohkeita olla jotain mieltä, kunhan se on sitä mieltä, mitä me sanotaan sun no, olevan. Täytyy sanoa, että palautetta tullut tosi paljon. Kiitos siitä. Kommentteja ihan ennätysmääriä mielestäni jotenkin – ja siis suurin osa positiivisia, mitä me nyt on katsonut, niin ihmiset on olleet no. sitä mieltä, että, että se on hienoa, kun joku puhuu noin suoraan. Ja itsellekin tuli sellainen fiilis, että, että melkein kuin lumous särkyisi, kun joku tämän suomalaisen lintukodin ulkopuolelta sanoo, miten hän asiat näkee. Niin mm -hmm. Se on vähän sellainen vaiettu näkökulma toisena. että me täällä niin kuin keskenään rinkin runkataan ja ollaan enemmän tai vähemmän demareita kaikkia. Sitten me ajatellaan, että se on tavallaan ainoa viitekehys, missä oma ajattelu voi sallitusti liikkua, niin sitten kun joku sen ulkopuolelta osoittaa, että nyt on mitään tarvetta tollaselle, niin se on kyllä jollain tavalla suorastaan voimannut Se on raikasta ja se on virallinen mielipide, kato vaikka. No niin, muuten nyt kun tuli Podimo puheeksi ja tämä toinen 23 minuuttia, missä hän muun muassa puolusti Sirpaa ja kertoi, mitä, mitä sanoi sellaiselle entiselle fanilleen, joka oli tyrmistynyt teemon muutoksesta. Ja puhuu suoraan Ferrareistaan. Muun muassa Enso mainitaan ja, ja, ja kaikki. On, niitä jo. riittää niin kuin monelle sormelle. Ja tota, pelkästään se tapa, millä hän puhuu niistä on mun mielestä – katsomisen väärti tai kuuntelemisen väärti. Mutta mainitaan, että meillä on siis hyviä jaksoja – Podimosta taas viikonloppuna niin kuin aina. Mm -hmm. Muun muassa viaton satakuntalainen eläkeläinen Pertti – joka halusi ostaa halpaa kaljaa virosta, kukapa meistä ei haluaisi, niin verottaja kuulkaa hyökkäsi hänen kimppuunsa. Ja siinä puuhassa lentää jopa tämä syyttömyys olettamakin roskikseen, kun verottaja alkaa toteamaan, että Pertin kaljat ei taas on tarkkaan ollut omaan käyttöön, koska niitä oli yksi päivässä tai yli yksi päivässä. Hirveä alkoholismia. Sitten on juttu tuossa perjantaina huomenna huomenna tulevassa jaksossa, niin kun mä en haluaisi mennä tähän, mutta tähän on vähän niin kuin pakko mennä. Tämä Sampa Lajusen luksushotelli, joka sinne Helsingin kruunuhakaan nousi, se on vastatuulessa. Me ollaan saatu lukea aika paljon lehtijuttuja ja, ja tämä on siis sellainen kuumottava asia, mikä pitää huomisessa showssa nostaa esille, jossa on näitä fandeja, eli näitä, näitä Sampa Lajusen omia rahastoja, jotka ei sinänsä liity tähän hotelliin, mutta nyt vaikuttaa siltä, että näitäkin varoja on sitten sijoiteltu sinne, niin, niin tähän aiheeseen me otetaan huomenna kiinni. Lisäksi puhutaan Finlaysonin tilanteesta. Heistä on uutisoitu, että konkurssi uhkaa. Ei kuulemma uhkaa, sanovat itse. Mutta tässä on mahdollista, että on kehkeytymässä tämmöinen get woke, go broke asetelma, missä Finlayson, joka on tunnettu näistä Thomas Finland-lakanoista ja naisen euro-kampanjoista, niin saattaa olla taloudellisesti huonossa jamassa vähän kuin ehkä suuremmat esimerkit Yhdysvaltojen puolelta ovat edellä olleet. Tämä talouskeskustelu, tämä on monta kertaa vähän tällaista piipittämistä, niin mä haluaisin nopeasti tuoda meidät takastodellisuuteen ja näyttää sulle kuvan sijoitussalkusta, mikä on niin kuin <totuksella> Onko tämä satakuntalainen eläkeläinen Pertti Sandelsia siinä? Tämä ei taida olla Viron tuomisia tämä. Äh, Sandels Bankin sijoitussalkku ja Nallen kärsissähän se on hyvässä turvassa. Tuommoiset Snoop Doggin lasit <laughs> jostain kymmenen vuoden takaa meemitodellisuudesta napattu. Helvetin kova. Joo, eikö se ja, ja siis mun ja mielestä jo, ja tota, jotenkin heti perjantai fiilis, vaikka torstaista vasta, vasta ollaan tässä. Että, että. Tuota, mennään sitten Kiinan suuntaan. Siellähän presidentti stupotettiin punaisen maton kanssa vastaan. Vaatte, että porilaisten marssi mutta ei soitettu porilaisten marssia, mutta pikanttina yksityiskohtana kiinalainen orkesteri oli sitten harjoitellut suomalaisia hittibiisejä, jotka olivat erityisen populaarikulttuurisia. Joo. Ee, ainakin osittain. Me Mulla meni kylmät väreet, mä luin, joo, mä luin listaa. Mulla meni kylmät väreet nyt, jos poilaan tämän ensimmäisen tästä, niin, niin yksi kaikkien aikojen kotimaisia kappaleita mielestäni on Apulannan valot pimeyksien reunoilla. No mä oletin, että sä sanot Jukka Kuoppa, mä sininen ja valkoinen, mutta ah, okay. no, tota niin tota nuorekkaampi. Sitten oli Juha on Juha Tapio Ohikiitävää, Lasse Mortesson. Myrskyluoda Maija. Siinä se on legendaarinen. Rupeaa melkein ottaa eteen, kun sitä kuuntelee. Tämä hetki Arto? Sibeliuksen Finlandia hymni. Mutta mä miettimään, että olisiko se Apulannan valot pimeyksien reunoilla on valittu näistä kappaleista poliittisin syin? Meinaat sä, että se ensimmäinen valo, mikä pimeyden reunalla näkyy, on kiinalaisen kommunistisen puolueen etämajakka vai? Se voi mättä. olla, siis Toni Virtanen tunnetaan näistä tota, yllättävän poliittisista sanotuksista, joissa hetkittäin mun mielestä mennään vähän överiksi. No mä, mä otan esimerkin tästä kappaleesta kaikki loputon kauneus, kaikki järjettömyys, kaikki ruoskivat toiveet toisin ajattelijain selässä. Tapetaan ne kaikki saatana, puolue on ygönen. <coughs> Olisiko tämä jotenkin vaikuttanut siihen, että just... Tämä oli Kiina oma sovitus. <tos> <tos> tämä on nyt sitten valittu esitettäväksi. <coughs> Joo. Tuossa saattoi olla toimittaja. Siinä voi olla, että se Mitä keinoäly asia. käänsi sen vähän väärin, käännettiin Kiinan kielelle ja takaisin sen, niin se Meni tälleen hassusti. Mutta sanotaan näin, että jos Apulanta haluaisi edelleen olla vähän kapinallinen, mm. sen sijaan että se olisi liiketoiminta, joka omistaa ties mitä ja jota operoidaan hyvinkin ammattimaisesti. Ei. Talouden mukaan, se haluaisi vähän olla kapinallinen, niin he voisivat tehdä tällaisen kappaleen, missä toisena ajattelulla annetaan ruoskaa. Mä en tiedä, joku sanoi, että tuo kappale kertoo ö, siitä, kuinka ihmismieli palautuu masennuksesta tai jostain synkästä pätkästä. Mutta itselle, kun on niin jotenkin lattea ihminen, että jos osaa ajatella näin saatanan syvällisesti, niin itselle, kun tota pimeältä mereltä, kun tulet kohti satamaa. No, nyt vittu on noin niin, Ei, mutta mut, mä, hei, mä salli nyt. Siis niin, niin ne ensimmäiset äh, vilkut, mitä, mitä näkyy fikkarilla tai ilman, niin, niin äh, siinä on sellainen hyvä kotiinpalufiilis. fiilis. Mä luulen, että pertilla on samanlainen fiilis, kun Tallinnan valot näkyy ensimmäisen kerran. Hän hakee sieltä sitä turvassa. jota Nallekin suosii. No Mutta okay. tosiaan, jos ihan nopeasti tästä Kiinan vierailusta vielä sen verran, että et Suomihan sai hämmästyttävää kyllä kutsun ensinnäkin. Joo. Se oli ihme, että Suomi ylipäätään kutsuttiin sinne Pekingiin. Ja sitten seuraava ihme oli se, että itse Xi Jinping, suuri johtaja, tapasi tasavallan presidentti Stubin. Sekään ei ollut mitenkään kirkossa kuulutettu, että supervallan ykönen tapais meidän ykkösen. Siinä olisi riittänyt vähempikin ministeri. Se voidaan se vara laittaa sinne hoitamaan, joka nimeä kukaan ei edes muista. Yleensä näitä kyllä. Ja, ja, sitten, ja siis me, Stubin kannalta, niin hänellähän nyt on käynnissä tämä vuosi, jossa pitää etabloida nämä kaikki isommat ja pienetkin – suhteet. Eli tässä on niin kuin kova kiire. He on, he on vähän niin kuin, siis tubbi tavallaan niin maailman kiertueella, mä sanoisin. Et sillä on niin kuin rundi menossa ja nyt sattuu siis niin tosiaan, että, että – Kiinasta vastattiin ehkä vähän, mä en tiedä otettiinko ankkurikeissiä puheeksi. No kun siis tää just, et, ja sitten sit tulee Juha Tapio ohikiitävä hiekkaa varpaissa. Niin onhan tämä nyt niin hämmästyttävää, kun on taustalla ankkurikeissi ja pandojen palautus – Joo, <laughs> kyllä. Niin tästä voisi joku suuttuakin, että meidän välit ei ole kondiksessa. Niin mä luulen kuule, että Kiina on tällä Suomen kutsumisella halunnut vähän näpäyttää Venäjää. Kun Financial Times kirjoitti, että Venäjä olisi tehnyt sillä tavalla ikävästi. Että he saivat sieltä pohjois 10 000 sotilasta, jotka he veivät samantia sitten sinne lähelle Ukrainan rajaa. Että he olisivat tehneet sen niin kuin kysymättä Kiinalta siihen niin vihreitä valoa. Ai, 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 ai. Se voi olla, tota, jotenkin mulla on sellainen kuva tuosta että hän ei välttämättä ota ohjeita keltään. Eli tässä on vähän sellainen Sauron Saruman fiilis. Tässä mä, välillä mä, ja nyt jo. sitten, että annetaan kunnioituskohtelu nimenomaan Venäjän reunamaalle, sellaiselle pikkuraiselle kärpäsen kakalle, mm -hmm. joka vieläpä on liittynyt inhottavasti puolustusliitto NATOon. Niin mm -hmm. onhan tämä niin sellainen erityinen poikkeama, että näin isoin menoin otetaan vastaan Alexander Stup... Tiedätkö, mitä Alexander Stup on ajatellut, kun hän on astunut sitä punaista vihdoinkin joku arvostaa. <tos> <meidät>. <tos> hän on ajatellut, että et, et mä ansaitsen tämän. Joo, <coughs> <coughs> kai. <coughs> Sen verran kova jätkä. Ö, kyllä, mutta sitten se on aina hyvä huomata, että totta kai meidän tiedotusvälineet on siellä paikalla. Sieltä tehdään meille juttua, meidän mediaan. Ollaan vähän ylpeitä Aiku meni kylmät väreet, kun Apulanta laitettiin soimaan. Oltaisiin muuten haluttu Jumalalta kuulla ne, niitä ei käsittääkseni ole videoformaatissa missään. Olisin halunnut kuulla, että et, onko tämä sellainen niinku perus cover versio vai miten he ääntää, kuinka hyvin he ääntää tonia. Mä luulen, että se oli ihan orkesterisovitus sitten tällä Niin, että ei ollut sanoja siis. Ei. Se, mutta Joo. niin, niin tota, olisi ollut kiva kuulla nämä biisit joka tapauksessa, mutta sen sijaan, niin, niin me ollaan nyt saatu lukea tätä litterointia – niin harmittaa. Mut kuulemma niillä on joku historia, että ne on niinku tavannut, kun olisiko molemmat ollut niinku ulkoministereitä silloin, tästä on niinku, tämä, tämä menee way Joo, back. Joo, ja se oli, oliko se, mun mielestä oli varadirikka toi, toi Xi. Niissä on varmaan ollut sillä huusintaan kaudella, että se on ollut vähän niinku vähäisempi hefe, ja sitten niillä on jotenkin synkannut, ja mä luulen, että niillä on oikeasti hyvät kemiat. Eli nyt kävi silviissi hassusti, että me valittiin se vähiten ärsyttävä ehdokas – joidenkin mielestä ehkä ärsyttävin mm -hmm. presidentiksi. Ja kaupan päälle saatiin sitten tämmöiset ihmeellisen hyvät Kiinan Ei se voi huono olla. Tarinaa ei kerro, veikö presidenttipari tuliaisiksi nallepuh pehmonallen. Se Sehän on Kiinassa täysin sensuroitu kaikkialta. Se olisi ollut ihan Kahvit, kahvit Se olisi ollut siis sellainen niin kuin, et uskalla, et varmaan <laughs> uskalla. Niin totta, se voisi olla hauska. Oh, öö, joo, öö, joo. Tuota, mutta se, että okei, okay, meillä nyt kohkataan tässä, mä en tiedä, mä en ole lukenut Latvian mediaa tai, tai Saksan mediaa tai Portugalin mediaa, Mä en tiedä, onko siellä Stubbin vierailu Kiinaan noterattu yhtä isosti. No ehkä enemmän on se kysymys, että onko tämä vakio käsittely, että kun valtionpäämies menee Kiinaan, niin sitten soitetaan hänen kotimaansa poppikappaleita. Ensimmäinen fiilis mm. fiilis olisi, että ei tämä ihan, ihan vakkari homma ole, mutta mene ja tiedä. No niin, on toi mahdollista. Että voi olla, että normaalisti tullaan keittiön ovesta sisään ja että mitä asiaa tyyppisesti Kyllä. enemmän. Joo. Kyllä. Ja on, on ei vaan Kiinan kommunistinen puolue, vaan – joku hyvä puolue, joku demarit tai kokoomus mm. tai tai RKP. Kaikki hyvät puolet. Niin. Ne on niinku demokraattisia puolueita. Kaikki ne puolueet, jotka on samanlaisia kuin kaikki muutkin puolueet. No niin, niin. Siis ne, ne, ne hyvät ne. puolueet. No just ne tekee niitä samoja asioita ja näin. No tota, mikä siinä. Mutta Stubilla lentokeli jatkuu niin sanotusti. Tää on, on upeeta huomata, että meillä on tällainen karismaattinen johtaja. Ihanaa. Mm. Tuota, se mitä meillä ei ole – on yhtä paljon miljonäärejä kuin Kiinalla. Siellä niitä on ihan järkyttävää paljon. Meillä niitä ei juurikaan ole, ei edes verrattuna muihin pieniin maihin ympärille, niin kuin Tanskaan ja Ruotsiin, mutta joidenkin mielestä tietenkin Suomessa niitä miljonäärejä on ehdottomasti sen verran paljon, että niitä pitäisi verottaa enemmän. Tämä on tämä ikuisuusresepti, tuntuu. Tuota, tässä on nyt – haastateltu kauppalehteen vaaralliseksi kutsuttua ekonomistia. Eli Anni Marttista, joka ehdottaa Suomeen uutta veroa, koska se on hänestä selvää päässi lihaa. Hän on tämä Suomen ensimmäinen feministinen ekonomisti, joka tällä hetkellä työskentelee väitöskirjatutkijana, tutkijana, mutta oli aikaisemmin AY-liikkeen leivissä. Ja tuota, silloin, aina kun sä oot joku AY-liikkeen leivissä tai missä Joo. sä nyt ootkaan, jos sä vaikka joku tuota, oikeistolaisen think tankin dirikkänä, niin vähän niin kuin sen lauluja laulat, kenen leipää syöt. Niin Mut se nyt... nyt... siitä, että Annilla on ollut verissä tämä, tai sanoispa ajatus loppuun, jatka ensin. Nyt hän on ilmeisesti siitä hommasta lähtenyt tutkijaksi, mutta sama laulu kyllä jatkuu. Joo, eli Ajan Randia toistellaan aamusta <laughs> <laughs> iltaan ja itävaltalaisen. Eikö, öö. se, se oli tämä tuota, toinen ekonomisti, tämä Nalle Wahlroos. Se oli Sandelsbank. <laughs> tämä <laughs> tämä Martin näitä tuota, no ehkä tuosta olisi voinut arvata tuosta Suomen eka feministinen ekonomisti, että hän on, hän on niin yllättävän punainen, harvinaisen punainen ollakseen ekonomisti. Joo. No siis aina nousee toivo, kun lukee tähän uusi kasvo tuota, jälleen – ekonomisteista nousee, että vihdoin kun tulee joku itävaltalaisen koulukunnan kasvattaja, joka kertoo, että Ludwig von Mises on, on nero. Ikävästi mutta... median lemmikki onkin sitten jälleen kerran. Mutta siis, face <laughs> älä nyt, Karri. Karri on kiva jatkaa humaani. Siis kaiken kaikkia. Tämä on helvetin pitkä juttu, jossa lähdetään äitiydestä, synnytyksestä ja muuta, eikä siinä mitään. Hyvä, hyvä, hyvä. Mutta kelataan nyt tänne loppuun, kun kerta lähdettiin täällä. Meillä on siis ehdotuksia, että miten saataisiin enemmän massia rikkaalta ihmiseltä valtion mällättäväksi. Niin siinä yhteydessä hän esittää tätä miljonääriveron käyttöönottoa. Ja nyt tämä miljonääriveron määritelmä onkin sitten hieman yllättävä. Tulee mieleen se aika, kun siirrymme euroon ja Lasse Lehtinen veteli, haluatko miljonääriksi ohjelmaa sellaiselta pohjalta, että päävoitto oli 200 tonnia. <suminen> se, se, se <suminen> muista. Eikä. Joo, joo. Kun 99, kun neloselta alkoi miljonääri, niin siinä oli miljoona markkaa palkintona. No niin, jotenkin. Mutta sitten kun hyvättiin euroa, niin se oli 200. <suminen> <suminen> Jos voittaa viisi kertaa pää, Ei. <suminen> Haluatko miljoonaksi? voitto Halu Suomeen. Haluatko todella? Mutta tämä on täysin sama osasto nyt tämä Marttisen ehdotus. Ehkä paras, että mä luen jotta katsojat ja kuulijat ymmärtää, minkä takia tämä on erikoinen miljonäärivero. Niin. Öö, hänen mukaansa miljonääriverolla voitaisiin verottaa sellaisia varallisuuksia, joita ei vielä veroteta. Siis esimerkiksi talletuksia ja rahastoja, mikäli varallisuuden arvo olisi yli 100 000 euroa. Tämä on hämmentävää, kun ekonomistilta vissiin joko hän ei välitä tai sitten tässä on desimaaliheitto virhe. Mutta kun itse ollaan se käsitys, että jos miljonääriverosta puhutaan, niin niin se pitäisi olla niin kuin se seitsemän numero summa. Se kohdistuu ihmisiä, puuttu puuttuu se 900 tonnia siitä. Haluatko miljonääriksi peli 2000-luvun alusta jälleen kerran? Tai vaan ikinä loputtaa helvetin peli. Haluatko 100 000 euroa? Todellakin haluan. Hyvä. No niin, nyt pelataan. Ehkä tämä on vähän tämmöinen Only in Finland-tyylinen ehdotus, että miljonäärin verran niille, joilla on 100 tonnia kertynyt, niin siitä sitten ruvetaan leikkaamaan veke, jotta estetään, ettei kenestäkään koskaan tule mikään miljonääri. Mä en tiedä, kun siis tämä vasemmisto kokoontuu dokaamaan johonkin paasitorniin, niin ne miettii aina siellä, että hei, onko mitä mitään luovia ideoita, miten saataisiin lisää rahoituspohjaa. Joo, otetaan niiltä miljonääreiltä. Mutta sitten kun joku katsoisi vähän noita tilastoja, niin perhana soikoo, kun ne, ne on niinku, ne, ne, vois, niistä voisi tehdä niin kristin Kristina Halkola aikana lauloi, niistä voisi tehdä laulun niistä miljonääreistä ja mainita jokaisen sen laulun aikana. Eikä tarvitsisi olla muuta kuin radiohitti, kolme minuuttia rapiat. Sitten puhuu siellä, että verotetaan hyväosaisia enemmän. Kiristetään progressia. Kysytään, että ketkä ne hyväosaiset nyt on vuonna 2030. Kuka tahansa, joka tienaa yli kaksi tonnia kuussa ansiotta otetaan häneltä vaan enemmän vekeä. Sitä kautta sitä taloudellista kasvua saadaan niin paljon, että lopulta hyväosaiseksi lasketaan se, jolla on ylipäätään varaa ostaa ruokaa. Tämä alkaa kuulostaa, tiedätkö, sellaista se, kuulakilta, että, että jos jollain on, on pieni peltoplantti ja kusinen kuokka jossa, <lain> <kusinen kuokka. lain> niin otetaan kätä. se haltuun ja syytetään sitä sortajaksi, että se täällä sortaa muita ja lähetetään se leirille rakentaa rautatietä tai, tai mitä nyt ikinä – Ää, tapetaan sinne leirille, koska hän on syyllinen. Ja sitten kun hyvät ihmiset ottaa ne kuokat ja sen peltoplänti haltuun, niin sitä alkaa tapahtua niinku maagisesti ihmeitä. Ää, tää tuntuu samalta, koska sata donaa, niin en mä tiedä, suomalaisen talon olet kokonaan onnistunut maksamaan, niin eikö se nyt suunnilleen voisi joku sata donaa olla? Niin. <laughs> siis, Että sitä pitää niinku laajentaa sitä pudottaa rimaa niin paljon. Se on käytännössä sitten kuka tahansa, joka ei elä sosiaaliturvalla, niin pääsee veron piiriin. Tätäkö <sum> Marttinen nyt todella sitten ehdottaa? Hän sanoi, nämä ovat aika selvää pässilihaa, miten taloutta voisi tasapainottaa. Eli listamattomien yritysten osinkotulovero, siitä huojennuksesta siis luopuminen. No, tämä, <sum> ja sitten tämä miljonäärivero. Hyviä ehdotuksia molemmat kyllä, ei ihan, ihan fresheä, mutta mutta siis hyviä ehdotuksia sieltä vasemmalta taas. Saada. Uusia ehdotuksia ennen kaikkea. siis En ole ennen kuullut. Joo, tämä on ja ihan ensimmäistä kertaa. Jutta Urpilaisen solidaarisuusvero on paperia verrattuna tähän, joka on me muuten edelleen voimassa. tuota. Kiitos. vaan oikeistohallitukselle. Kiitos. Ee, vielä sen verran haluan fiilistellä tähän loppuun e tätä. Käy katsomassa se e toinen, toinen jakso, teemoa, jossa et on nähnyt. Se ei satu paljon. Jos ottaa tuosta alta linkin ja, ja klikkaa itse se Podimoon, niin. Sä et pääse katsomaan sen Teemun eiliseltä, mutta sitten suosittelen lämpimästi nämä meidän viikonlopun jaksot. Niin sanoisin, että meidän on tarkoitus on tehdä aika hyvät jaksot. Joo, ja siis nyt tai ei koskaan. Klikkaat sinne tietosi, niin olet Teemu parissa alta aika yksiköinen, kun ehdit sanoa kissa. Sitten siellä on aika paljon, siellä on se tonni täyteen jakso, joka me tehtiin tuossa taannoin. Se kyllä vähän hävettää, älkää katsoko sitä, se ei ole niin hyvä. Koska kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas.